Vapise on vuonna 1999 Vaasassa perustettu ohjelmistotalo ja meidän osaaminen on keskittynyt ohjelmistosuunnitteluun ja elektroniikkasuunnitteluun. Ollaan kasvuyritys. Tällä hetkellä työllistetään noin 250 ihmistä 6 eri paikkakunnalla Suomessa ja lisäksi meillä on pieni toimisto Sri Lankassa. Meidän kasvusta jotain kertoo se, että nyt tässä tämän vuoden kuluessa niin ollaan rekrytoitu jo noin 50 uutta ohjelmistosuunnittelijaa ja elektroniikka-alan ammattilaista. Mutta ehkä se, mikä tekee meistä erityisen, on se, että me on onnistuttu yhdistämään tavallaan sitä meidän ICT-alan osaamista sitten meidän asiakkaille tärkeisiin osaamisiin, kuten esimerkiksi vaikka sähkötekniikka. Eli meiltä löytyy semmoisia ainutlaatuisia osaamisyhdistelmiä. Tätä varmaan vielä painottaa myös se, että meidän kaikki asiakkaat on niin teollisuusyrityksiä, josta tavallaan se kompetenssi syntyy. Ja jos siellä haluaa vielä tarkemmin haarukoida sitä kenttää, niin me palvellaan muun muassa energia-alan toimijoita, erilaisia kone- ja laitevalmistajia, konepajayhtiöitä. Sumum-järjestelmän toteuttaminen on alkanut vuonna 2001 ja me ollaan lähdetty toteuttamaan sitä yhteistyössä Vaconin kanssa ja niin silloin ne suurimmat haasteet oli just hallita tämmöinen laaja tuotevariaatioiden määrä ja saada asiakkaille yksilöllisiä tuotteita rakennettua kustannustehokkaasti. Vacon Sales on nopeuttanut sekä tarjousten että tilausten käsittelyä todella paljon ja tehnyt tilausten käsittelystä globaalia, tuonut sille sellaisen maailmanlaajuisen, koko yhtiön laajuisen kielen. Kaikki käyttää samaa työkalua. Jos ajatellaan ihan aikaisemmin ennen tätä yhtenäistä työkalua, tiedot piti syöttää useampaan järjestelmään manuaalisesti. Vacon Salesin käytön jälkeen tiedot siirtyy automaattisesti parhaimmillaan sekä tuotannon ohjaukseen että ERPiin sillä tavalla, että välttämättä Vacon Salesiin ei tarvitse koskeakaan, kun tuotevalinnat on tehty oikein ja hinnat ja asiakastiedot tulevat automaattisesti järjestelmästä oikein. Ylipäätänsä tämä IT:n kansainvälistyminen, niin me ollaan kuitenkin tällä hetkellä toimitettu järjestelmiä vahvasti niin kuin suomalaisille kansainvälisesti toimiville teollisuusyrityksille ja nyt niin kuin seuraava steppi on varmaan se, että katsotaan vähän, että miten maailmaa voisi lähteä valottamaan. Ja sen voisi ehkä lisäksi vielä mainita, että ohjelmistojen osuus teollisuudessa kasvaa jatkuvasti. Ja toki me nähdään siinä meille paljon mahdollisuuksia, mutta se edellyttää sitä, että me riittävän ketterästi ja proaktiivisesti vastataan siihen, mitä meidän asiakkaat haluaa. Ja sitten se niin kuin sisäisesti vaatii meiltä ihan jatkuvaa oppimista ja osaamisen kehittämistä.